啊，但是得。Heppa heppa heppa kuuluuko kuuluuko kuuluuko? Kuuluu, hyvin kuuluu. Terve vaan kaikille, hyvää huomenta. Tervetuloa tänne meidän keittiöön tänään. Otellaan tähän vähän aikaa, että jengi saapuu paikalle ja katsotaan, kaikki toimii. Mä nyt laitoin mun puhelimen sillä, että se on nyt päivittynyt kaikki sovellukset eikä mitään. Nyt pitäisi alkaa päivittymään kesken striimi. Niin, toivotaan nyt, että se sitten toimii. Hola, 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 Harri, miten menee? Meitsi on tänään vähän siivoillut tässä aamusta ja sitten kävin suihkussa ja kävin Mutsilta lainaa vähän verhoja, ettei tarvitse itse ostaa verhoja ja sen sellaista. Kyllä tässä alkaa vähän jo nälkä huikomaan, että ehkä nyt itse olen tehnyt sit sen mukaan, että en oo syönyt. Ja mitä eilen just sanoin siitä, että pitää syödä ennen kuin alkaa tekee pizzaa. Ja nyt on itse sitten se tyyppi, joka tekee pizzaa eikä ole syönyt. Et toivottavasti on nälkäkiukku ei iske ja ei tule hutiloitua sitten mitenkään typerästi. Täytyy toivoa, että kaikki menee hyvin. Mulla on täällä itse asiassa taikinat. Nämä alkaa olla siinä rajoilla, että nämä menee kohti yli. Tolta, tuolta näkyy. Mä söin ihan tätä varten. Kupli alkaa olla siellä hyvän näköistä. Päältä huomaa, että kohta räjähtää, jos vielä olisi vähän pidempää aikaa. Eli alkaa olla aika hilkulla. Näytän tuosta vielä toistakin, niin uskotte, että kaikissa on. Kaikissa on kuplia. Hyvältä näyttää. Mulla kävi sillä lailla, että yksi taikina on vähän pienempi. Se on tää. Täälläkin on kuplia, mutta tää on pikkasen pienempi. Toi mun taikina ei ollut ihan paisunut sillä, että mä olisin saanut 260 grammasia palloja. 6 kappaletta. Niin suosittelen sillä, että jos haluaa niinku 260 grammaa tai mitä tahansa kokoisia palloja, niin tekee vähän isomman taikinan, että varmasti sit tulee, koska joskus käy vaan sillä, että se taikina menee hukkaan. Mutta aletaan paistaa pizzaa. Mulla on ollut nyt uuni lämpimässä 1,5 tuntia suurin piirtein. Ja mulla on ollut täällä mozzarellat. On ollut valumassa. Niistä tulee nimittäin aika paljon vettä, niin ne on ollut täällä valumassa, että ne ei päästä sitä vettä siihen pizzaan. Sitten mulla on täällä Lidlin versiota tuosta bengalisalamista. Ja sitten on Serranon ilmakuivattua kinkkua Lidlistä. Sitten on Anninan pizzaan punajuurta, vuohenjuustoa, rukolaa. Sitten tehdään tänään kaksi erilaista pizzatyyppiä. Eli tehdään valkoista pizzaa, eli missä on tämmönen suolalla ja pippurilla ja oreganolla maastettu ranskan kermakastike. Ja sitten on ihan perustomaattikastike, minkä mä oon tehnyt tässä tänään iltapäivällä. Ja mun tomaattikastike on sillä lailla, että mä voin itseasiassa näyttää, missä tehdään. Tämmösiä kuorittuja tomaatteja. Tää on nyt Lidlin versio. Näitä on mutilla ja vaikka kellä. Eli kuorittuja tomaatteja. Nää kaataa rasiaan ja sitten käsin murskaa ne ja laittaa sinne suolaa, pippuria ja yrttejä, kokonaisia valkosipuleita ja basilikaa. Ja sit antaa vaan olla. Moi Anni, miten menee? Hyvää sunnuntaita. Tässä on vähän odotellut samalla, että jos sieltä tulee joku, joka haluaa paistaa pizzaa samalla itse, kun meikä paistaa, niin kaikki on varmasti paikalla. On varmaan peilikuvana, niin kuin aina nämä kaikki striimit, en jaksa säätää tuolta jostain OnePlus-asetuksista. Mutta joo, aloitetaan sillä, että kaikki on varmaan mukana. Haluaispa pizzaa? No, nyt on virtuaalipizzaa kaikille. Aloitetaan sille, että pestään kädet.
Aina pitää pestä kädet. Moi Harjoe! Saanko sinua kutsua Harriksi vai Joeksi vai Harjoeksi? Terve! Tervetuloa striimiin! Noni, let's go! Tää pitäisiköhän meidän katsoa, että onkohan toi uuni valmis. Läältä semmonen hönkä tulee, että kyllä se valmis on. Maailman sana, että pakko kommentoida koko ajan. Harri käy, no niin. Harri. Mä käytän tämmöstä, tää on ihan tässä niinku tekovaiheessa, niin mä käytän ihan tämmöstä tavallista, on myllyn paras durumjauhoa. Mulla oli kyllä semmoista kaputonkin jauhoa. Mutta se on aika kallista Suomessa. Niin mä sitten oon käyttänyt tätä myllyn paras jauhoa. Tää saa laittaa aika reippaasti. Ja on tärkeetä, että se jauho on semmoista, mikä jää vähän niinku matkan varrelle. Ja se ei saisi mennä hirveästi tonne uuniin, mut sit sen pitäisi kuitenkin niinku jeesata meitä tekee tätä pizzaa. Ja sanonko, jos ääni ei, tai jotain, ette näette tai mä jotain häslää. Tänä on siis 4 eri makua. On perus tomaattimozzarella, sitten on tomaattimozzarella salami, ranskankerma, punajuuri, vuohijuusto ja sitten tämmönen tulinen chilihunaja. Tämmönen. Ja sitten on ranskankerma, vuohijuusto, ilmakuivattu kinkku ja toi sama hunaja. Ja mä otin vähän tämmösiä eri makuja. Mutta aletaan vaikka tuosta perinteisestä tomaattimozzarellasta. Nyt kun mä löytäisin vielä sen, mikä on se pienin taikina. No se ei ole ainakaan tää. Tänään saa tosiaan kans kysellä kaikkea. Mitä tulee mieleen? Voidaan puhua täytteestä. Voidaan puhua ihan mistä tahansa. Melkeinpä. Sana on vapaa. Ymmärrän toki, jos olette tullut katsomaan vaan tää pizzan paistoa, sekin on ihan ok. Tässä alussa saa olla vähän niinku tälleen valpas, että ei liikaa niinku tuota pizzataikinaa lähde lyttäämään, koska se on ikävä sitten, jos se lyttääntyy, niin kaikki ilmat katoaa pois. Tää on nyt ihan tämmönen pehmeä, te ette on nyt ihan hirveän lähellä siinä, pysynköhän mä näyttää. Tää on tämmönen pizzataikina. Ja sit mä yleensä teen niin, että mä eka jauhotan tän kunnolla. Sit sen jälkeen mä teen tähän vähän tämmöstä rinkulaa, et mitkä nois ne reunat. Ja sit mä lähden tästä keskeltä vaan painamaan ilmaa tuonne reuneen kohti. Ja tässä nyt on tärkeintä se, että me nyt ei saattaisi tosiaan niitä ilmakuplia niin kuin hajottaa minnekään. Koska jos se ilma lähtee tästä pizzasta, niin me ollaan turhaa tehty 24 tunnin pizza. Taikina. Tässä on sitten taas monta keinoa, miten tämän tekee. Mä itse tykkään tehdä tämän vähän hitaasti. Napolissahan ne tekee sillai hirveän nopeasti kaiken ja siinä ei saisi mennä kuin joku 20 sekuntia, kun se taikina on. Taikina olisi niin kuin valmis täyttöä varten. Nehän on tosi tarkkoja siellä. Mutta ensimmäisellä kertaa, kun lähtee tekemään tätä pizzataikinaa, niin ei kannata olla mitenkään niin kuin liian niin kuin armoton itselleen. Että kannattaa tehdä sillä niin kuin suhkot hitaasti, koska tää kyllä, kuten näette, niin tää kyllä venyy, mutta tää kyllä myös ratkee. Että ei tosiaan kannata hosua. Kannattaa tehdä ihan rauhassa. Tää on yksi keino, miten mä teen tätä. Eli pyöritellään tälleen ympyrää. Tai sitten voi tehdä niinku pyörittää tässä. Tai sitten yksi keino olisi nostaa näin, laskee. Venyttää, niinku nostetaan käden päälle. Ja samalla venytetään, mutta ne tyypit tekee sitä niin kuin tämmöistä vauhtia. Mä en oo ihan niin kuin siinä pisteessä vielä. Mun se tuntuu, että tää nyt alkaa olla aika hyvän kokoinen meille tälle päivälle tää pizza. Mä en tee ihan hirveän suuria vielä itekään. Tää on vaikeeta, tää niin kuin, pizzan tää kohta, tää on hankala. Niin koska
Tänään on striimipäivä, niin mä en tänään halua tehdä niin kuin sitä meille, että me mokataan tää homma. Sitten otetaan ylimääräiset jauhot pois. Tätä voisi myös tälleen tehdä, niin kuin pizzeriassa tehdään. Joo, ei liian tiukalla pipolla. Jos pipo on ollenkaan alussa... Mitä? Kauli on hätävara, kun... Joo, kyllä. Ja sitten kannattaa muistaa, että jos toi ratkee, toi niin missäs mulla on toi yksi työväline? Jos toi ratkee toi pizza, niin mä näytän ihan kohta. Jos toi ratkeis toi pizza, niin ei missään nimessä saa niinku alkaa jotenkin paikkaamaan sitä näin, vaan niinku ottaa rohkeasti tuolta reunasta vaan pienen pala. Että jos mulla olisi nyt tuossa reikä, niin ottaa vaan tosta palan näin. Ja sitten laittaa sen tuonne keskelle ja laittaa vaan jauhoa alle, niin se niinku paikkaa sen. Ja sitten vaan varovasti niinku laittaa sen tuonne uuniin. Tästä hirveästi isompaa mä en saa tähän mun lapioon. Ja nyt tehdään tosiaan ihan vaan tomaattimozzarellalla. Elikkä laitetaan tomaattikastiketta, tai itse asiassa mulla puuttuu yksi juusto. Hetkinen. Grana padano. Tämmöstä laitetaan myös. Tää pitää muistaa avata. Vaimo sanoi, että miksi mun pizzat ei näytä noin tasaiselta. No, nyt kun sä näet, että mitä mä teen, niin sä ehkä, tai niinku, kili, että mitä niinku eroa sun ja mun jutuissa on. Nyt sä oot nähnyt koko prosessorin. Niin sitä olin sanomassa, että kattokaa aina, että teillä on kaikki nämä aineet niinku valmiina. Koska nyt kun me täytetään tää, niin tää on niinku tosi nopea prosessi. Eli nyt ei saa vitkastella. Tämän jälkeen ei saa vitkastella. Koska jos ton antaa olla tuossa lätyssä paljon, ja sit me vitkaskellaan ja puhuskellaan tässä tällä näin, niin meille käy sillä että se tomattikastike mössää ton pohjan, ja sit se on tuolla niinku hitto uunissa levällä. Se voi olla sillä tapauksessa, mutta se lähtee heti kostuttaa sitä. Eli nyt ollaan nopeita. Laitetaan tomattikastiketta. Noin. Ja sitten sen jälkeen laitetaan tätä juustoa. Raastetaan tähän nopeasti. Noin. Ja sitten otetaan täältä mozzarellaa. Nyt ei kauheasti kerkeä höpisty, koska mä tiedän, että mä oon tässä kiire. Noin. Ja se on siinä. Ja nyt se pitää katsoa, että se on tässä näin. Mä laitan tämän ekan pizzan tonne uuniin itse ja seuraava mä näytän teille. Mä pyydän Annia jo kuvaamaan siksi aikaa. Mä näytän nimittäin, miten se pizza menee tonne uuniin, mutta mä nostan teidät täältä. Katsotaan, saanko mä vaihdettua teitä. Näin päin. Näinköhän mä täältä chattia itse ollenkaan. Stream setting, stream view, show chat. Sori, jos vähän tärisee. Onhan mä tehnyt sen 20 lättöä, jos sitäkään. Täytteet uunin kuumalle kivelle palohdotilla olemaan naapurin kokeilu ainakin kahdesti. Joo, siis meidän jodahan pelkää palohälyttimiä nykyään, kun mä aika monta kertaa huudatuttunut täällä. Millainen on pizzakivi? Annina, voitko tuoda sen pizzakivilaatikon sieltä? Annina.
Sillä vastamilla kulkee. Voitko tehdä sen pizzakivilaatikon? Se on Weberin. Weberin pizzakivi. Mä voin näyttää se. Se on tämmönen. Tosi hyvä. Ei yltä käsi. Tämmönen perus. Motonetista. Siellä se nyt paistuu. Kuten näette, niin se alkaa aika hyvin nousemaan sieltä. Mä oon tosi pahoillani, että meidän uuni on tommonen, missä on tommoista ripilöä tuossa lasissa, mutta ehkä te nyt jotain näette sieltä. Okei, mielessä on ollut ostaa pizzakiveä. Joo, osta ihmeessä pizzakivi. Ja jos nyt ei olisi pizzakiveä, niin voisi pitää tuossa kuumaa peltiä vaan nurin perin. Ja sitten laittaa siihen. That huge guy. Oispa pizzaa. Saat virtuaalipizzan. Ole hyvä. Ja näin kaikki saa virtuaalipizzaa. Teetkö pizzan aina samalla tavalla pidemmän kautta? Joo. Joo, yleensä kyllä joo. Tein kyllä nopeatakin pizzaa, mutta yleensä kun mä tiedän jo kuinka hyvä tää on tää niinku pitkään niin nostettu pizza, niin mä en itselle anna anteeksi, jos mä teen lyhyemmän. Ai, kannatti herätä. Kyllä, tänään on se päivä, kun kannatti herätä. Vielä vähän aikaa odotellaan tässä. Mä just eilen sanoin, että kun poikien kanssa keskusteltiin illalla, että Discordissa, että mä haluaisin sellaisen uuni, joka olisi tiettikö niin kuin sillä työtason päällä, koska täällä on niin kuin ärsyttävää kykkiä täällä. Moi Loch Ness! What's up? Olisi niin ihanaa, kun voisi olla jotain muuta kuin täällä. En tiedä, saadaanko tänään väriä. Mulla on vähän semmoinen olo, että tänään ei tule pizzaan kauheasti väriä. Se johtuu yleensä sähköuunista. Meillä on tosi huono toi grillivastus, niin mä en saa yleensä näihin kauheasti väriä, mutta se on semmoinen, mistä kyllä niin kuin sähköuunilla lämmittämisestä joutuu luopumaan ehdottomasti. Kurkataas vähän tonne. Nyt toi pizzakivilaatikko jäi tuohon. Joo, väriä ei ole tänään tulossa kyllä. Kalpeiden kerran, hep. Joo, se on ikävä. Siis se on vaikea saada sähköuunissa. Siitä ei kannata masentua. Vähän sähköuunissa olisi väriä sillä, että normaalia jauhosekaa. Mä en eilen laittanut, koska mä halusin näyttää teille ihan autenttisesti, miten tulee kalpeita pizzoja. Saisinkohan mä jotenkin piettyä teitä täällä? Tää on kyllä just tämmöstä. Te ootte nyt vähän vinoissa, mutta olkaa siinä. Tänään on Satrah paistopäivä. Eilu oli tekopäivä. Taikinan tekopäivä. Jokohan se alkaisi olla valmis? Alkaa ole. Katsotaan pohjaa. Annetaan olla ihan... Tai otetaan pois. Otetaan pois. Näkyykö sinne mitään? Kyllä sinne näkyy. Vähän on kalpeeta. Meinas lähtee pizza lentoon. Ei ole värillä väliä, kunhan maistuu hyvälle. Hyvin kuplii. Löysin YouTubesta sun pizzaohjeen. Tosi hyvä ollut. Hei, no hei vitsi, tosi hyvä juttu. Kiva, että ollut apua. Mutta näköjään ei tarvitse kauan paistaa. Joo, ei.
Tää nyt tosiaan vähän kalpee. Ai vitsi, kun on kuuma. Ei kärsi ottaa käsillä tosta. Siis parasta olisi, että jos sitä voisi paistaa ihan vaan hetken aikaa. Sieltä näette pohjan väriä. Reunat ottais tosiaan enemmän väriä, jos laittaisi sitä niin kuin normijauhoa sekaan. Mutta uskaltaisiko jo koskea? Tää on oikeesti ihan sairaan kuuma. Ei, mua ei siis pelota se, että painuu sitä kasaan, vaan niin kuin mä pelottaa, että mun sormi palaa. Ai ai, kuumaa. Mut herkkuu on. Niin laitetaan sitten takaisin tänne toiseen suuntaan. Kamera. Switch, switch, switch. Olittekohan te jossain siinä? Ehkä te olitte siinä. Switch mainittu. Kyllä, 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 kyllä. Mutta mä laitan tähän heti. Mä näytän teille, miten tässä pizzassa on heti ihan niinku pro-meiningi. Siinä nyt ottakaa jokainen nyt palaa sitä pizzaa, niin kaikille riittää. Paistetaan sitten lisää. Eiks joo? Siinä olisi maikariitta pizza. Joko kaikki sai halukkaat. Kiva lamppu. Kiitos. Kiitos. Toi on jostain Prismasta tai jostain. Heti voi laittaa 10 lisää, kun on lehdet päällä. Juu, siis ekas oli 10 € ja nyt kun on lehdet päällä, se on 20 €. Ehdottomasti. Mutta jatketaan. Pestään taas käsiä. Ja kannattaa antaa ton uuni aina kuumeta kunnolla. Ei kannata pitää kiirettä. Tää on vähän tämmöstä niinku, just tämmöstä. Ja esimerkiksi jos meillä olisi vieraita, tälleen korona-aikana ei ole hirveästi ollut, viime syksynä oli kerran, tälleen pizzoja niin kun kannattaa kaveriporukalle tai perheessä, niin paistakaa pizza kerrallaan. Ja tehkää sillä, että jos kaikki voi syödä kaikkia makuja, niin kaikki saa syödä aina niin kun pienen palan kerralla. Koska se, että jos te paistatte jokaiselle oman pizzan, niin se vie hirveästi aikaa. Niin vähän semmoinen italialaistyylinen niin kun syöntisydeemi. Eli paistakaa eri pizzoja ja syökää ja seurustelkaa. Ja niin kun, jos juotte viiniä, niin juokaa viiniä. Jos ette juo viiniä, niin jutelkaa. Ja ostakaa vaikka jotain hyvää limskaa. Nykyään on paljon hyviä limsejä ja kivennäisvesiä ja kaikkea. Tehkää niin kun alkoholittomia drinkkejä. Vietätte aikaa. Ei olla sillä lailla pizzeriassa ja syyään sillä lailla hutiloiden. Kuinka paljon voi laittaa hintaa lisää, kun laittaa ananasta päälle? Hyvä kysymys. Kuuluuko ananas pizzaan? Mä vastaan, että se kuuluu joihinkin pizzoihin. Mä teen tässä nyt tätä toista pizzaa samalla. Mä en voi vielä leiväyttää pizzaa, koska se on ihan järkyttävän kuuma. Ja se kannattaakin nostaa tämmösen jonkun ritilikön päälle. Esimerkiksi Ikeasta saa semmosia ritilökkejä muutamalla markalla. Mä olen pihakelle ja siinä mukavasti saa toteutettua ton kaavan. Joo, joo. Siis toki jos nyt haluaa tehdä sillä kaikki pizzat kerralla ja haluaa, että muut odottaa, kun yksi syö ja näin, niin joo. Sitten se tekee niin, mutta mä itse olen tykästynyt siihen, että vähän sillai Espanja-Italia henkisesti. Me suomalaiset ollaan vähän semmoisia, että me syödään niin hiton nopeasti. Me tehdään sitä ruokaa vaikka kuinka kauan ja sitten me syödään sillai 100 sekunnissa. Hyvä, että ei päätä pidetä kiinni sinne lautaselle ja avata suuta sinne ja lapata vaan suuhun. Täytyy kyllä myöntää, että nyt on pikkasen jäänyt kippoon meikäläinen ja kiinni ne taikinat. Ensin syödä ja sitten seurustella. Joo, sepä, sepä. Se on kyllä ihan totta. Tervetuloa vaan kaikille katsojille. Täällä mun kotikeittiössä nyt paistellaan pizzaa. 6 taikinaa, 4 eri makua. Äsken tehtiin tomaattimozzarella. Seuraavana voitais tehdä tomaatti mozzarella salami. Saa kysellä tosiaan, jos haluaa pizzasta, pizzan tekemisestä, mitä nyt tulee mieleen.
voidaan jutella muistakin asiasta. Onko joku nyrkkisääntö täytteiden lait, jossa itselle menee aina melkein yli? vähemmän on enemmän, mutta Harrihan kyllä on kyllä... Mä oon yrittänyt nyt kouluttaa sitä näihin pizzahommiin ja... Siis vähemmän. Ja se, että vaikka olisi kaksi ainetta, niin niitä tarvitsisi silti laittaa kukkuraksi. Koska hyvässä pizzapohjassa pitää maistua myös se itse pohja. Niin... Ja niin kuin, no, mä sanoinkin eilen, niin mä oon ravintolakokki, niin mä arvostan sitä, että raaka-aineet maistuu. Ja niiden pitää maistua eriltä. Se on ihan turha, jos sä laitat kaikki vaan siihen päälle ja sitten syöt sitä. Ja sit oot sillä ei mikään maistu. Niin kyllä mäkin tykkään niin kuin pizzerioiden normi semmoisista överipizzoista. Mutta kun mä teen kotona, mä teen 24 tuntia tää taikinaa. Niin en mä sit halua, että mä en maista niitä raaka-aineita. Mut siis tapaus on jokaisella. Mä en sano, että se olisi huono tapa. Mut tapaus on jokaisella. Teetkö myös lähikotipizzan erikoisen tuplakebabpizzan? Tänään ei tehdä. Mut joku kerta voidaan tehdä semmostakin. Pari viikkoa sitten laitoin Reskoi-sovelluksen 20 kappaletta. Joo, mäkin oon nähnyt täällä aika paljon, niin musta tuntuu, että tää on nyt taas aika hyvän kokoinen. Mä kun oon tehnyt pizzaa kotona kämppisten kanssa, huomattunut, että laitat aivan liikaa juustoa päälle, kun ei näe mitään sieltä juusto alta. Ja juusto aina alle. Juusto alle. He sitoo täytteet ja se ei pala. Paitsi tossa tomaatti mozzarella pizzassa on vähän hankala. Tossa on se päin. Ja tää on nyt tavallaan, mitä mä oon hehkuttanut joillekin, on tää reikalasta. Elikkä nyt se kaikki ylimääräinen jauho tipahtaa täältä alas, eikä mene tonne uuniin palaamaan. Moi! Moi muli hemuli. Millainen tomaattikastike sulla on? Mulla on semmonen tomaattikastike, että mä voin kohta näyttää. Ne on kokonaisia kuorittuja säilyketomaatteja. Ja sitten ne laitetaan tänne kippoon ja sitten mä murskaan ne käsin ja laitan sinne suolaa, mustapippuria, ei maustipippuria vaan mustapippuria, basilikaa, kokonaisia valkosipulia ja vähän sokeria ja vähän jotain oreganoa. Ja sitten mä annan sen olla täällä kupissa 4 tuntia. En keitä. Kylmä kastike. Juusto kuuluu taikinan alle ja päälle. Eiks Pizza Hutin pizzoissa niin ole siellä... Myös siellä reunoissa. Ja tässä kastikkeessa se juttu, että älkää laittako niitä valkosipulia kuitenkaan sitten. Jos ne tulee tässä jossain vaiheessa, niin otatte ne pois. Mutta en tee aina kastiketta itse. Ostan myös valmista Lidlin semmoista napolilainen juttu. Napoli! Kastikee! Semmoista ostan. Ei, mä tein väärin. Miksi mä tein näin päin? Mä piti ottaa täältä bengalisalamia, jota mä en saa auki, koska mun kädet on niin raskaat. Eli eka laitetaan nää salamit. Mennäpä sinä vielä. No, ole sitten siinä. Siirretään sitten ton noin. Mun pitäisi olla kyllä nopeampi tässä hommassa. Ei saa olla näin hidas. Nopeus on valttia. Vauhtia lyyrän akka. Kaikki menee kohta läpi pizzasta. Ja sitten sulla on kurjaa syödä. Ja ottaa sitä tuolta uunista. Okei, kastike kuulostaa hyvältä. Joo, mutta ei kannata liikaa miettiä. Mä en itse tykkää tehdä tomaateista suomalaisista keittää. Se on aika miedonmakuista. Plus Lidlissä vaikka nuo kuoritut tomaatit maksaa jonkun 85 senttiä, jos sitäkään. Ei ole vielä kirjoitettuna just tätä reseptiä. Voin kirjoittaa. Taas pitää muistaa katsoa. Aniina, voitko tulla kuvaamaan?
Jos mä saan switchattua, tiedät noin. Kun mä laitan ton tonne uuniin. Sä näet siitä. Näkeekö kaikki nyt? Noin nikkeästi. Sinne se sulaa. Terkkuja vaimolle, terkkuja Anniina. Terkkuja Taka. Joo, itekin suosin niitä kokonaisia tomskoja purkissa. Esim. San Mare sanoi, joo, mulla on niitä, ne, mut ne on vaan niin, ne on kalliita. Ja niitä saa tosi vähän, niin mä säästän niitä aina semmosia niinku hyvää hetkeä varten. Mulla on yksi purkki, ja mä en suostu käyttää, koska siis nehän kerätään, niinku varmaan ehkä tiedätkin, mut kaikki ei tiedä. Ne kerätään tiettynä aikana vuodessa, ja kun ne loppuu, niin sato loppuu. Mut siis noi Lidlin on näitä. Näitä on mutilta ja tieskeltä. Kiitti, alkoi tekee mieli tehdä pizzaa itekin. Oje! Siis mä tykkään siitä, mä tykkään jakaa ruoan ilosanomaa. Ja mä tiedän, että kaikki ei ole kokkiainesta, tai siis sillä omasta mielestään, että mä en osaa mitään ja näin. Mut mä haluaisin aina opettaa jengille. Niin kuin pizzan tekemistä ja ruoan tekemistä ja yleensä. Ja kun se ei ole rakettitiedettä, jos me kaikki mentäisiin kokkikouluun, niin meistä kaikista tulee ravintolakokki. Ja siltä olisi, että me osataan tehdä ruokaa. Meistä ei ehkä tuo siihen työhön sopivia, kuten mä en ole siihen työhön sopiva, koska mä en pysy siinä niin kuin ravintolakeittiön tahissa. Se on mulle tosi hankalaa. Mutta niin kuin näin, niin kaikki kyllä osaa tehdä. Se ei ole rakettitiedettä. Jos se olisi, niin se on ihan perus niin kuin raaka-aineista, vaan niin kuin, se on semmoista niin kuin sen oppii vaan. Ois joo, hyvä meininki. Mikä tuo musta makkaran tomaattikastikkeen vieressä? Tämä. Vai tämä? Tämä on chilihunajaa. Ja tuo on punajuurta. Nyt mä leikkaan täältä pizzaa palasen. Sori, mä en nyt käännä kameraa. Anneen tuottaa pizzaa. Mitä? Tuottaa pizzaa. Tänään meni aika ohueksi, koska Annina tykkää ohuesta. Tää reuna, niin tää ei nouse ihan kauheasti, koska sähköuunissa on omat rajoitteet. Ja kuten näette, niin se on aika vaalea tällä kertaa. Mutta olis voinut tehdä paksumman kirjana. Mä tykkään itse vähän paksummista, mutta Annina ei tykkää. Joo, punajuuri. Kyllä. Tähän tehdään siis punajuuri vuohenjuustopizzaa. Mä otan lautasen nyt. Mä otan kameraa. Joo. Toisesta mozzarella-pizzasta jää tehdä Anninalle enemmän juustoinen. Mustamakkarapizza olisikin hyvä. Joo, toi Harri ohjekin on hyvä. Nyt mulla palaa pizza tänne uuniin. Siinä on... Vitsi kun kuva. Siinä on salami mozzarella. Bengalisalami mozzarella. Tässä on vähän vaaleat reunat. Mutta... Ai, joku palaa käsi. Mutta on ruskea pohja. Mutta mä voin ton ohjeen vain laittaa
se mun YouTube ainakin. Mä tein testaltion niin sinne. Mut mä laitan mun Discordia, niin mä voin Anni sulle laittaa vaikka DM-lläkin vielä. Nälkähän tässä tulee, vaikka just söi. Sorry. Pit Bellington on erilainen ruoka, jossa punajuuri on päässä. Onko siellä lihantilalla punajuuri? Harri, siellä pizzanpaistajaryhmässä on keskustelua tuosta aiheesta. Nonni. En oo syönyt kyllä lihaversioitakaan Pete Wellington, tai Pete Wellingosta. No, vaikka siitä en oo syönyt lihaversioita. Mutta en muista, onko edes koskaan tehnyt. Nyt on kyllä tarttunut meikapajalla ihan pikkasen tää. Joskus käy sitten näin. Joskus käy näin. Semmosta se elämä on. Tää on vähän räjähtänyt. Me voidaan pelastaa tää. Runsaasti vai jauhoa. Tarkoittaa sitä, että se alkaa olla aika niinku finiitto sen niinku kaikkensa. Se on niin sanottu kaikkensa antanut. Tää on kyllä todellakin kaikkensa antanut tämä taikina. Sitä ei kannata säikähtää. Ei mitään muuta kuin jauhoa vaan ja menoks. Joo, taikina on ollut ihan, että lääkuu. Kyllä. Mutta jauhoa vaan. Kuten näette, niin mullakin on tosi runsaasti tää jauhoa. Tai sitten ette kyllä nähnyt yhtään mitään sieltä. Miksi ette sanonut mitään? Näettekö te nyt? Ette te näe vieläkään. Näettekö te? Nytkö te näette? Pitää tulla vähän tänne. Näettekö te? Nyt te näette. Onko kuva millä asetuksilla? 720p, 30fps, koska eilen droppas. Mä tajan pitraten pitää 3000. Ei ole täällä 5G-alueella. No nyt on kyllä... Nyt mä tunnen kuinka tää oikein... Nyt kuulkaa, ei pian lähteä leikkimään. Joskus te tunnette, että se taikina, niin sillä on maailman huonoin päivä. Tällä on semmonen. Tää oli ollut ihan, että lääpuu ja veteli viimeisiä. Ja kuten näette, niin nyt mun pitää olla tosi varovainen. Te varmaan huomaatte, kuinka mä oon ihan aivan, että kohta itkette. Nyt ei lähetä kyllä tän kanssa kyllä yhtään pelleilemään. Tää on vaan päätynyt siihen pisteeseen tää pizza, että tää on nyt siinä kohotuksen loppuvaiheessa ja tää on tosiaan nyt antanut itsestään kaiken. Silloin kun siitä taikinasta on tullut sellainen ja siltä tuntuu semmoisesta, niin ei kannata liikaa yrittää. Onko taikinalla krapula? Taitaa olla. Ollu hiivan kanssa pienet bileet. Kohosiko taikina kylmässä siis? Mun taikina kohos... Niin 12 tuntia... 12 tuntia lämpimässä ja 12 tuntia kylmässä. Ja sitten 2 tuntia ennen paiston aloittamista niin mä nostin se tähän lämpimään. Mutta tällä on nyt huono päivä. I can feel it. Näistä pizzataikinoista, niin näistä tulee vähän niinku ystäviä jossain vaiheessa. Alkaa kuulostaa hullulta. Niiden päivät alkaa tuntemaan. Tuntee, kun niillä on huono päivä. Tällä on huono päivä. Mikä mä piti tehdä?
Ranskan kerma, punajuuri, vuohenjuusto, hunaja. Ranskan kerma, juusto, punajuuri, vuohenjuusto. Näettekö te mitään? Mikä te näette? Tämä on niin sanottu valkoinen pizza. Taas pitää olla vauhilla liikenteessä. Ei saa liikaa nyt jäädä, koska nyt voi käydä taas kepeilöstä. Toi kestää vähän aikaa ennen kuin se alkaa päästää läpi. Juustoa. Punajuureska. Tää menee Anniinalle, Anniinan kasvissyöjä. Kuten sanoin, niin me tehdään myös paljon kasvispitsoja. Ne nyt menee vaan jotenkin tänne. Noin. Sori, mä en nyt ehdi näyttää teille. Pyytää Anniina. Mut tämmönen näin. Ja sitten menee uuni. Voidaan kyllä mennä katsomaan sitä. Mennään katsomaan sitä tuonne uuniin. Siellähän on. Mitä laitat kastikkeeksi? Ranskan kermaa. Ranskan kermaa, jossa on suolaa, pippuria, oreganoa, ja sitruunapippuria. Mulla ei ollut sitruunamehua. Jos olisi ollut, niin mä olisin laittanut sitä. Vuohenjuusta kiikot. Kiekot. Kyllä. En ole koskaan tehnyt tämmöstä. Ikinä. Siis punajuuripizzaa, menisin sanoa. This is my first time. Mutta tämä just menisin tavallaan sillä, että et niinku, voi tehdä terveellisiäkin pizzoja. Tai vuohenjuustoakin olisi voinut laittaa vähemmän. Aina ei tarvi olla niinku niin megana kaikkea täytteitä. Eikä näihin mene edes ihan hirveästi rahaa. Punajuuri on halpaa. Vuohenjuusto on Lidlissä 1,79 € vai mitähän se on. Noi salamipaketit on jonkun 1,50 €. Ainakin punajuuri ja aurajuusto sopii hyvin yhteen. Joo, sen mä tiedän, punajuuri ja vuohenjuustokin sopii hyvin yhteen, mutta tää pizzajuttu on meikälle uusi. Näetkö pizzajarin minipizzan? Joo, näin. Onko punajuuri keitetty siis ja siivotettu vaan? Se on raakaa itse. Mä luotan, että se kypsyy tossa sen verran. Joo, se pizzajarin minipizza oli kyllä mahtava. Pizzajarilta mä itse asiassa voitin ton silihunajankin. Täytyy toivoa, että ollaan tarpeeksi kuumaa, että se punajuuri kypsyy. Tää on tämmönen testijuttu. Mä haluan myös näyttää näissä pizzantekohommissa, että tää on myös testailu, että ei mulla kai aina suju ja voi olla, että tuo maistuu ihan hirveältä ja ällöttävää ja kaikkea. Mutta kaikkea pitää kokeilla. Ei voi kokeilla, tai siis ei voi tietää, jos ei kokeilla. Se on vaan slaissattu tosi ohueksi, että sen pitäisi kyllä kypsyä tuolla. Mä en kyllä juuri mitään kypsennä. Silloin kun tein perunan muikkupizzaa, niin silloin ne perunat ja muikut oli kypsiä. Niitä nyt ei viitti laittaa raakana tonne. Mut siis noin niinku muuten. Katsotaas miltä siellä näyttää. Valkoista on. Valkoisessa pizzassa kyllä oikein korostuu toi, että toi reuna ei kypsy. Tai se kypsyy, siis se ei ole raakaa missään nimessä. Vaan niinku, se ei saa vaan väriä. Tuolla näkyy nyt se puolikas mozzarella tomaatti ja tossa on se fenkolisalami.
Ja nää on jotain 26 senttisiä ehkä nää pitsit. Ei oo mitään kotipitsisaisia, mutta... Laitaas teet takaisin tänne. Oottelemaan. Mut mitkä se on teidän suosikki pizzatäytteet? Onko jengillä suosikkeja? Kaikki saa sanoa. Saa sanoa myös ananaksen. Täällä me hyväksytään kaikki. Me ei vihata ketään. Pepperoni, rukola, ananas. Hyvä valinta. Mun piti muuten laittaa rukolaa tuohon. Tonne. Nyt alkaa tuolla uunissa tuoksua sen verran. Kattokaas miten hieno näköinen tässä nyt tuli. Wow, tää on nyt se salami. Laitoin siihen vähän rukolaa. Sori kun mä en voi nyt ottaa teitä tänne. Pitää palkata joku kuvaaja. Pitäis Joda ottaa kuvaaja. Joda on siis meidän koira. Korki. Tosta valkoista pizzasta, niin siitä alkaa hyvin tietää, että se alkaa todellakin olemaan valmis siinä vaiheessa, kun se ranskan kermakin alkaa palaa ja juusto alkaa ruskittua. Tuo juusto ei ollut tuolla vielä ruskea, niin mä en ota sitä vielä pois. Sika, ananas, aurajuusto, olettasi. Possu. Musta possu. Niin pienellä. Mut joo, ei kyllä sitä pizzakiveäkään aluksi tarvitse. Kuten eilen sanoin, niin lapio on hyvää. Ja sillä pelilläkin pääsee tosi pitkälle. Että no problemos. No niin. Ai että. Kattokkees tätä. Eikö ole aika namiskuukkelia, kuulkaas? Tuoksuuko sinne asti? Nyt te sitten tätä chilihunajaa. Tää on siis chilihunajaa. Tää on tosi hyvää, kallista, mutta hyvää. Tätä pitää laittaa ihan vähän. Laitetaan ihan vähän näin. Ja koska tää on Anniinan pizza. Niin, laitetaan sille vähän vielä rukolaakin tähän. Nyt. Ai että. Eikö nyt kuulkaa hyvä? Nam. Hei, ihan pieni sekunti. Mä en ole koskaan tehnyt tämmöstä, niin mä käyn ottaa tästä Anniinan kameralla kuvan. Niin, oottakaa siellä rauhassa. Syökää pizzapalanne. Mä juttelen teille täältä. Otatko Anniinan kuvaan tässä? Anniina. Otatko kuvaan? Kun mulla on puhelin tuolla. Anniina sanoi, että tää näytti kulmaa aika hyvältä. Kuva pitää ottaa siis sen takia, että kun jos kirjoitte huutomerkki pizza sinne chattiin, niin saatte mun Instagram-tiliin. Pizza Instagram-tiliin, niin sitä voitte käydä seuraa. Mä näytän teille vielä tuolla toisella kameralla. Siin se nyt on. Eikö ole aika hyvän näköistä? Mä vähän jännittää, että miltä se maistuu. Ei tuo nyt pahaa voi olla. Ei missään nimessä voi olla pahaa. Jos tuo on pahaa, niin voi hyvät hyssykät, sanon minä. Sitten on kyllä niin kuin ihan ihmeelliseksi mennyt tää. Tolle. Noin.
Niin, siellä on meikä Instagram-tili. Onks tää kamera nyt tukevasti tässä? Kohta kippaan tonnin puhelinlattialla. Nonni. Pestäis taas kädet. Hei, pitäisikö vielä maistaa tää napolisalainen pizzaa nyt tässä välissä? Mä haluun kuitenkin syödäkin väliin. Mä sain tämmöset pizzasakset, mä voin näyttää. Mä sain pizzasakset joululahjaksi. Nää toimii myös tälläin lasten. Maistaas miltä Lidlin fenkolisalami maistuu. Okei, paperia. Joka kulmalta sai niitä sliceja dollarilla. No, ajateltiin sitten tilaa kokoinen pizza. Mutta kahdella täyttää $8 riittänyt. Ja 6, että se oli jotain yli $20. Niin siis Amerikassa vai? Eiku niin, tuolla ylellä olikin. Joo, nykissä tuli. Niin, nykissä jo. Tää Lidlin tää fenkolisalami ei oo niin hyvää kuin se City Marketin. Ja City Marketin maistuu oikeesti niinku salamilta ja fenkolilta. Tässä on vähän mietoma. Joo, ei missään nimessä niinku parempi. Ruokasuussa ei saa puhua. Mutta se City Marketin penkolisalami onkin aika todella paljon järkyttävämmän hinnasta kuin toi Lidli. Tuo Lidli maksaa €50 tyyli. Chicagon Deep Dish oli hyvää. Joo, mä oon kattonut YouTube-videoita siitä. En oo itse syönyt koskaan. Tuut sä Annina maistaa Joo, kohta. Aijaa. No, Annina ei tullutkaan vielä maistamaan sitä. Jatketaas matkaa. Nää nyt kyllä vähän yrittää kopasti tulla tänne kanteen. Irtaannuppas siitä. Menepäs nyt. Sitten mulle se ranskankerma vuohenjuusto, ilmakuivattu kinkku ja hunaja. Ilmakuivattua kinkkua me ei laita uuniin. Se ei kuulu sinne. Me laitetaan sitten tuohon kuuman pizzan päälle sitten. Sitten laitetaan Jodalle possunkorvapizza. Mä oon kerran tehnyt Jodalle oman pizzan. Se oli ihan innoissaan. Se söi sitä. Tein semmosen koiraystävällisen pizza, että ei ollut niinku mikään juustoöveri ja kilo suolaa ja semmoista, vaan semmonen, mikä sopii
koiralle. Voisi tehdä semmoisen, missä on possunkorvi. Laittaa ne possunkorvat sitten siihen. Tai tämmöisiä possunkorvan viipaleita, niin niitä sitten laittaa. Onko minkä kokoinen pizzataikina siinä? Tää on tota, musta tuntuu, että oli nyt se pieni pallo. Tää ei oo kuin 220 grammanen tää pieni. Mulla ei riittänyt kaikkiin 260 grammaa, niin tästä tuli nyt vähän pieni tästä yhdestä. Nyt pitää vaihtaa opiskeluun. Kiitoksia virtuaalisesta makumatkasta. Hei, ole hyvä ja hyvää opiskelua ja kiitos, että kävit. Mukava oli rupatella sunkin kanssa. Pizzeriossahan ne on varmaan jotain 200 grammasia, niin semmoset niinku ohuet pizzat, mutta mä en oo vielä ihan niin. Tästä näkee ihan selvästi, että tää on pienempi kuin noin muut. Mut joo, 200 grammasiahan ne on enää noihin roomalaisiin. Kyllä tästäkin ihan hyvä pizza tuli, mutta ei oo niin iso. Mutta eihän se koko nyt aina ole niin tärkeä. Eihän. Se on vielä tuonne minipizza. Ylimääräiset jauhot taas pois. Katsotaan, jos saadaan tästä vielä vähän. Noin. No tuli sitä ihan hyvän kokoon. Ei se mitenkään supermini tullut. Ei edes tullut mitenkään super pieni. Ihan hyvän kokoinen tuli. Elikkä ranskankerma ja vuohenjuusto. Eli ranskankerma, tuo juusto. Joo. Eli ranskankerma. Vauhilla pintaan. Meni aika ohueksi nimittäin. Sitten raastetaan taas tästä näin. Ja nyt meillä meni pelkästään tää vuohenjuusto tänne. Laitetaan nämä loput mulle. Noin, ja nyt tällä kertaa emme mitään muuta uuni kuin nää. Joo. Mitäs meillä niinku on jäljellä? Meillä on perus mozzarella, tomaatti uudesta ja sitten on salamipizza. Eli voidaan noin heittää tuosta pois. Tiskialtaa se. Mä ajattelen tuossa, että Anniina tulisi maistaa tuota puohenjuusto punajuuripizzaa. Tässä hankkia tuollainen pizzaslice uimapatja. Voisi kaatua grillinäärästä suoraan sen päällä huilimaan. Onko vinkkejä pizzan paistamiseen, jos ei ole pizzalapioita eikä kiveä? On. Leikkaa pizzan kokoinen leivinpaperi. Osta leivinpaperi, joka kestää mahdollisimman paljon lämmintä. Yleensä se loppuu 2,5 asti, sen jälkeen se palaa. Ja laitat sen. Vielä jos sulla on frendi, niin otat sen sillä, että sulla on se uunipelti tässä näin. Näin. Tässä nyt olisi uunipelti. Ja sitten sun kaveri vetää sen pizzan. Se kuumalle uunipelille näin ja takas uuniin. Jos sulla ei ole itelläs, niin sit vaan yrität niinku laittaa sen jotenkin siihen. Voit sä maistaa sitä ja kertoa makutuomia? Anni, mitä sä voit maistaa mun vieressä? No mikä on tuomio? Varo sun valkoista paitaa. Aika hyvä. Aika hyvä. Niin hyvä, ettei saa sanotuksi.
Hän laittaa suolaa siihen päälle. Teko, älä viitti, Teko sanoi, että ihan kiva. Annina sanoo mulle, niin mä olin, onkohan mun tietokone hyvä? No se on ihan kiva, sit mä hermostun siitä. Nyt toimii. Eli siis suolaa piti rouhia päälle, sit toimii. Niinkö? Ja varmaan voi olla hyvä, jos tämän vuohenjuusta myöskin silleen murustelis. Eikö se ei ole tämmöisenä kiekkoina? Niin okay. Sitten olisi tasaisemmin kaikkialla. Eli ei vuohenjuusto jatkossa kiekkoina, ja sen jälkeen kun se on tullut pois uunista, niin suolaa myllystä, merisuolaa päälle. Joo. Mites hunaja? Ei välttämättä tarvitse olla chilihunaja, tavallinenkin voisi toimia. Tavallinen hunaja myös riittää. Entä paistuiko punajuuri? Kyllä. Punajuuri on kypsää. Ja nämä kohdat, mitkä on mennyt tälleen, voin tuosta demonstroida, mitkä on mennyt tolleen niin kuin kuprulle. Näitä ylemmäksi. Oho, tossa näin. Niin ne maistuu vähän jo semmoiselta punajuurisipsiltä. Paras sun paitaa. Mitäs kun sä laittaa joku kaulalappu päälle? Pelkää, että sun valkoinen paita menee. Joda on varmaan nukkumassa, mutta se siitä pizza. Jos on Anninalta jotain kysyttyä tosta pizzan mausta, niin saa kysyä. Mutta nyt voitko mennä pois tieltä? No, pienellä hienosäädyllä lempipizzojen joukkoon. Pienellä hienosäädyllä lempipizzojen joukkoon. Okei, mulla on kyllä täytekaukkoja varten sellainen lapio, mitä voisi ehkä hyödyntää. Siis kaikki keinot on sallittua, kunhan se pizza saa sinne kuumaan uuniin, kuumalle uunipelille ja kunhan ei polta itseään. Eikä polta leivinpaperia. Tapa sanoa ihan sama ärsyttää itseään suunnattomasti. Eiku ihan kiva. Mutta se ei ole noin iso. Jos sulla on kaksikin lasta, niin sit otat sen niillä kahdella. Sillain toinen lasta, toinen lasta ja sit siinä. Siis kaikki keinot on sallittu ja kuha et polta ittees. Se on ehkä se vakavin, miten sinne kaikessa voi käydä, että polttaa itteensä. Ja nimenomaan, että se leipäperi on vaan sen pizzan kokoinen, koska se leipäperi sillä pizza alla niin ei syty palaamaan, mutta se ylimääräinen lirpäke kyllä syttyy. Tuli vaan tosta mieleen, joo, siis perinteinen, mitä tänään syö. No ihan sama, vaan kyllä just sellainen. Aika hyvä. Noin. Se on oikeesti Aninan suosikkipizzaa. Ihan hyvä kokeilu. Se voi olla ihan mahdollista, että niinkään. Joo, siis mä oon polttanut vaikka itseäni kuinka monta kertaa näihin kohtiin, kun on nostanut peltiä. Niin vasta nyt on alkanut ne edelliset palon jäljet menee pois. Joo, toi on kyllä totta. Toi on tosi totta. Harri. Täällä alkaa kulkaa olemaan valmista täällä uunissa. Pitäisikö me ottaa tää pois täällä? Otetaan pois. Tästä on nyt tulossa se... Ihan totta! Tästä on nyt tulossa se vuohenjuusta ilmakuivattu kinkkuhunaja. Mitä Anne on ollut, että josköhän tähänkin laittaa sitä päälle sitä suolaa? Josköhän tähänkin laittaa tähän mun version päälle sitä suolaa? Mutta siinä sun lihassa on suolaa. No totta. Ehkä se riittää siihen. Serrano. Oispa kuulkaa semmonen. Mä oon pahoillani, jos joku on kasvissyöjä ja vegaania, ei siedä näitä mun juttuja, mutta oispa kuulkaa semmonen jalka. Käyn välillä Kanarialla, nyt en ole käynyt sattuneesta syystä. Niin siellä semmoset jalat maksaa jonkun 60. Tiedättekö, kun semmoisen jalan sais? Olis kyllä illalla niin pullukkaa. Se on vähän niin kuin joulukinkun syönnin jälkeen. Näkyy naamasta, että on syönyt joulukinkkua. Laitaanko tähänkin nyt sitten tämmösiä paljon tämmöstä hörskylää? Noi.
Tadaa! Mitä luulette, onko hyvä? En tätäkään tehnyt ennen. Joskus back in the days, nukuin käsi kiinni patterissa niin pitkältä tuli rakkula ja kaikkia. Jeesus. Mä käsken Anina ottaa kuva. Mä tuun kohta. No niin. Joko siellä jengi on ihan chatissa, kun pizzaa ei heru tästä ruudun läpi sinne. Näin sen työyhteisö, että tyypillä on huippupäivä, se oikein hehkuu sitä. Sitten kehoja kysyy, että on niin ihan ok päivä. Niin jo. Jostain mitä kuuluu, no ihan kivaa. Ja sit se on just siellä. Ihan kiva, koira kuoli, mummo kuoli, vaimo jätti, äiti kuoli, isä kuoli, ajoin auton lunastukseen, mutta ihan kiva. Sitten kysyi, että miten menee. Ihan kiva, voitin tänään lotossa 30 miljoonaa. Reaktio aina ihan sama. Ja homma jatkuu. Siinä teille kuvaa taikinasta. Hän alkaa myös olla vähän viimeisillään. Hän on ehkä myös vähän krapulla. Tältä näyttää tosiaan seuraava, jos taas vielä tunninkin tässä, niin tää räjähtäisi. Niin. Se vaiheessa ehkä hyvä sanotkin, että jos se alkaa näyttää tältä ja sä tiedät, että sulla on vielä aika kauan aikaa ennen kuin se kerkee paistaa sen pizza. Pyöräytä se uudelleen palloksi ja anna kohot. Mutta me ei nyt tehdä niin, voi vitsi kun tänne meni tämmöset taikinapalot. Me ei tehdä niin, koska me nyt paistetaan tää pizza, niin me ei tarvitse. Mutta siis, ottaisit vaan tästä ja pyörittäisit uudet pallo. Laittaisit taas kohomaan. Sillä siitäkin selviää. Pä. Näette sitä. Näette. Onkohan mulla muuten akkua jäljellä puhelimessa? On. Mikä on yleisin määrä palluroita kerrallaan? 6 tai 8. Yleensä teen sillai sen verran, koska semmoista taikinaa on mun mielestä mukava myös pyöritellä. Ja sit mä yleensä tosiaan Annina vie aina töihin seuraavana päivänä tai syö lounaana tai jotain muuta. Ei nytkään ei syödä kerralla samanilla aikana. Sitä ei tehdä. Vamplus kestää. No kyllä, siis kauan mä oon striimannut. Tunnin ja mennyt 10% akkua. Kyllä kestää. Ootko tehnyt sellaisia pikkupitsoja? En ole tehnyt, mutta Harri, oliko se pizzajarin minipizza, niin oliko se Instagram-kuvana vai oliko se vaan storissa? Jos viittis kaivaa, niin vois linkkaa tähän chattiin. Ja sitten toi Stream Element Spotti vois antaa sulle pannit siinä, kun sä oot linkannut linkkejä. On kyllä siis nähnyt niitä semmosia, ne ois kyllä kivoja. Niistä vois paistaa useamman kerrallaankin. Hänellä on hyvä päivä. Sillä oli kyllä sillä äskeisellä taikinalla oli kyllä ihan hirveä päivä. Se oli ihan selkeä maanantai. Sitten voi tälleenkin tehdä tätä taikinaa venytellä ihan rauhassa vaan. Ei meidän tarvitse olla mitään pizzatyyppejä, jotka tekee ihan hullun nopeasti kaiken. Näkyy läpi. Noin ikkästis. Se on vähän niin kuin harjoittelee veitsillä leikkaamista. Leikkaa.
kannata tehdä liian nopeasti, sitten osuu vaan sormeen. Se nopeus tulee kyllä sitten siinä. Se sitten tulee siinä, kun on tullakseen. Oho, nyt tuli niin iso pizza, että eihän se mahu edes tehdä mun lapiolle. Miten nyt se näin? Näinpä ei ole vielä käynyt kertaakaan. Tämä ei ole arvinaista. Onneksi joku tiistu. Perhepizza, kyllä. Ootas, kokeillaan. Kokeiles nytte. Antaako sen nyt laittaa se? Juokse, Harri! Juokse! 60 sekuntia menee kohta. Ei. Huono potti. Mene niin Anni katsomaan Pizzajari Finland Instagram-tililtä. Siellä voi olla. Se storissa saattaa olla vielä se. Mutta mä oon nähnyt se joskus tehnyt aiemminkin. Ei ole maksettu mainos. Mä en vaan osaa käyttää mun botteja. Niin, Anninalle piti tehdä se. Eihän mulla ollut uunissa mitään. Ei. Mä voidaan muuten pitää raskankerma laittaa pois. Mulla on kyllä ennen voinut laittaa tänne linkkiä. Oiskohan Twitch muuttanut jotenkin, kun mua aina ärsyttää. Kyllä mä sitten annan banaaneja, jos joku laittaa sen jotain hävytöntä. Se on ollut mulla ennen auki. On ihan kuvapostauksena. Noniin. Anniinalle piti tehdä mahdollisimman paljon juustoinen mozzarella. Äsken oli liian vähän. Maistoin sen myös itse. Äläpäs valkosipuli tule kyytiin, me ei haluta sua. Oikeesti pizzatyypithän tekee, että tääkin on myös tärkeä, että miten tän levittää tähän tälleen hienosti. Mä aina vaan lätkäs. Juustoraastetta taas. Tai siis raastetaan juustoa, ei juustoraastetta, vaan raastetaan tätä. Tää ei muuten ole niin hyvää tää juusto, kun Pirkka parhaillaan pekoriinaa, se on ihan sikahyvä, mutta tää ei maistunut mun mielestä miltään, mutta laitetaan nyt oikein kunnolla tätä tänne, koska Alvina haluu juustoa. Pitää maistua juusto. Ja nyt on mozzarella. Laitetaan kunnolla. Laitetaanko koko mozzarella sitten? Laitetaan tälleen pieninä palasin. Toi ei ole kyllä pieni pala. Laitetaan koko pala. Se eilen sanoi, että se haluaisi semmoisen mozzarella pizza, missä olisi paljon mozzarella. Tätä mozzarella nyt on tässä. Se on kyllä sillä hyvä, että jos tekee liikaa tätä mozzarellaa valuuttaa tai tekee liikaa tätä kastiketta, niin sen voi käyttää huomennakin. Voi tehdä vaikka pastaa. Siitä taas mennään. On kyllä hyvän näköisiä lättyjä tuollakin. Joo, Pizzajari Finlandihan on siis jyväskyläläinen. Ja tää ei ole edelleenkään maksettua, mutta Pizzajarilta myös saa paljon vinkkejä. Sillä on myös oma YouTube-kanava. Ja Pizzajari pitää välillä pop-up-kiskoja tuossa sen himasta. Sillä on noita ooneja ja muitakin kaasu-uuneja. Niin se on järjestää arvontoja, että voi osallistua arvontaan, missä saa sitten osto-oikeuden. Koska sillä on niin paljon halukkaita ostamaan niitä pop-up-pizzoja. Niin se ei voi tehdä kaikille halukkaille. Sitten voi osallistua arvontaan ja sitten se arpoo osto-oikeudet. Onko se ehkä sulla tänään vai onko sillä ensi viikolla pop-appi? Ehkä ensi viikolla. Mut joo, oonin mä kyllä haluaisin, mutta parvekkeella, tai siis
Vuokralakien mukaan parvekkeella saa käyttää kaasugrilliä. Sitä ei voi kieltää. Mutta meidän taloyhtiö omat säännöt kieltää. Mutta niin mä en halua alkaa tappelemaan sitä. Nyt mä alan käyttää kaasua tuolla meidän parvekkeella. Meillä kyllä olisi siis hieno lasittu parveke, jossa olisi mahdollista pitää kaikki kuosissa sillai, niin kuin paloturvallisuuden puolesta. Ja niin kuin ostaisin kyllä ehdottomasti sitten niin kuin sammutuspeitteet. Ja toki sähkölaitteessa niin kuin pitää olla aina vähän omat jutut, mutta olisi mahdollista pitää sillä, että olisi paloturvallista. Mutta en mä viitti alkaa hermostuttaa jengiä. Olisin sitä mennä paistaa tuohon parkkipaikalle. On meillä tuossa sellainen grillipaikkakin, missä on siis kaasugrilli, mutta se on sillä lailla, että siinä ei mitään katosta, niin en voi olla oikein houkutus siihenkään. Sitten se kuitenkin maksaa se grilli, tai se ooni, niin se on semmoinen 3 hunti ooni. Ja sitten jos sulla on 3 hunti ooni, mutta sä et ikinä käytä sitä, niin sitä kiitin tuo mään pöntöllä. Niin. En mä oo sitten ostanut sitä vielä. Kyllä mä mietin, että sitten jos joskus pääsis töihin, niin ostasin kyllä meidän mökselle semmoset. Sitten tekis mitään muuta kuin olisin mökilainen. Käyttäisin sitä. Semmosta, katsotaanpas tänne uuniin. Oi, että sieltä nyt tullaan hyvän näköinen uun pizzauunissa. Sitä mun piti muuten näyttää niitä, kun oli niistä San Marzanon tomaateista puhe. Näistä oli puhe. Olen saanut tämän joululahjaksi. Nämä ovat hyviä tomaatteja. Ovat myös kuorittuja tomaatteja. Joku ei tarkenna mitä. Tulee satoja, sit se kerätään ja sit se sato on pois. Sit niitä myyään niin kauan kun niitä myyään. Sit ne loppuu kun ne loppuu. Uusi erä tulee kun tulee. Ai niin, mä voisin näyttää tänkin. Mä saan joululahjaksi myös tämmöstä kebabia. Peltitörpäs. Äiskältä. Tää oli kans ihan hyvää. Tää on Görans. Mutta tämän pakkaa toi Kalakalle, Kalajoelta. Tää on ihan ok. Näit sä olisit kaupasta 3 putelia kympillä. Ei sitä nyt kannata sillai kunnon kebabilan kebabia verrata, mutta... Ei se nyt kyllä roskaakaan ollut. Suosittelen maistamaan. Onko mulla jotain muuta, mitä voisin vielä esitellä tässä? Tomaatti jutun mä näytin. Oli kammalla siellä toista tomaatti. Ei mulla oo. Katsotaanpas uuniin. Hyvin kuplii. Siellä on kyllä Anninalle hyvä määrä tulossa mozzarella pizzassa. Tämmösiä oli tosiaan ne ilmakuivatut kinkut. Maistetaan kohta sitä, kun mä saan ton pizzan tuolta uunista pois. Sitten mä ostin tämmösiäkin. Tää on normaalia niin sanotusti. Ja sitten tässä on viherpippuri. Siinä näkyy tämmösiä pieniä. Pieniä vihreitä juttuja. Jokohan se olis. Annetaan vielä hetki olla. Me alkaa olla vähän täyttä tuolla meidän hellan päällä noista pizzoista. Ja tehdään vähän siirrytä niitä. Mitäs te olette mieltä, että laitetaanko tämmösiä pizzalivejä joskus muutonkin? Tää nyt ei oo näistä mitään uutta tietenkään teille, kun olette nyt kattomassa, mutta
Lähinnä siltä osin mietin, että kun tää aina on tämmöset, että mä täällä hengailen yksinäni keittiössä ja välillä selailen jotain internettiä samalla, niin jos jengi kiinnostaa aina silloin tällä, vaikka jos mä oon tekemässä jotain uutta, uusia makuja tai jotain, niin mikäs tässä höpötellis? Samahan se on höpötellä. Ei laita, kun tästä tulee nälkä. Okei. No ei laita. Kimmo sanoi, että ei laiteta enää. No, ei me sit varmaan laiteta. Meidän kaikkeen pitää tilata pizzaa, niin sitten tätä niin voidaan laittaa. Jaha, se on taas uunista tämä pizza pois. No hyvä, kun sä oot ottanut väriä. Nyt on ottanut väriä. Se aina välillä ottaa ja välillä ei. Teenko hamppari? Mitä sä hamppari teet? Tässä on nyt Anninalle juusto, margarita pizza. Margarita. Miten se menee? Laitan sille siihen vähän basilikaa. Se tykkää basilikasta. Jos laittaa 3, niin se on aina hienon näköinen. Noin. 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 Tää alkoi menee vähän kovaksi. Tää ei oo enää pehme. Se näyttää tommoselta, ei niin houkuttelevalta, mutta voin sanoa, että on tosi hyvä. Puuttuu ananas. Tuosta pizzasta ei puutu ananas. Joko voit olla syömään? No, virtuaalipizzan voin tarjota. Ota slice. Toivottavasti kerkisit äsken ottaa tosta slice. Moi naamakala, mitä kuuluu? Miten menee? Pestään kädet. Ollaan taas räpätty kaikkeen. Just tuli huippu pizzalive. Kiva kun just huippu on mä en osaa lukea. Just huippu pizzalive. Kiva kun näkee mitä tapahtuu ja mitä raaka-aineet näyttää. Kyllä. Kiitos. Lämmittää sydäntä kuule. Entäs ihmeempiä saunan pisti just lämpimään? Oo, sauna. Olis kumminkin mennä tänään saunaan? Anina, mennäkö tänään saunaan? Voidaan mennä. Joo, ja siis niinku jos joskus tulee mieleen, että haluu tai ehdotella sit, että tee vaikka tän makuisia pizzoja, niin voidaan kokeilla. Voidaan joskus tehdä semmoset oudoimmat pizzamaut ikinä. Mä kyllä tiedän, mitä ne olisi. Mut voi ehdotellakin. En ole kyllä mitään 5000 euron lihoja laittamaan näihin, mutta... Pitäis itekin tulla tuuskaa lättyä striimiin. Tuuskaa. Tuunaa. Mitä? Onko naamakala muuten puusauna vai sähkösauna? Meillä on sähkösauna vaan. Katsojat valitsee täytteet. Joo, siis käy, kunhan ei ole mitään niinku just jotain 1 000 000 euron lihoja. Mä en ole kuitenkaan mikään porvari. Puusauna. Ai et. Joo, semmosia tavallisen hintaisia voidaan tehdä. Olis hyvä idea. Täytyy tehdä joku kysely. Puhutkin omastakaan. Jos mä tuon sulle pizzaa, niin voinko tulla saunaan? Yes, tää nyt on kyllä tämmönen ihme riukula. Tämä. Se on kuulkaa viimeinen pizza. Se on viimeinen pizza. Mut hei, jos niin emme vielä lopeteta, mutta tuli vaan mieleen, että hitatkaa tuota seuraajanappulaa tuolta pohjaa, jos kiinnostaa jatkossakin tämmöset striimit.
Mä aina striimailen vähän silloin, että nyt mulla on ollut vähän kiirettä, kun olen pitänyt töissä ja mä valmistun yliopistossa maisteriksi, niin siinä on mennyt vähän aikaa, mutta kyllä mä aina pyrin parhaani mukaan. Välillä mä kokkailen ja välillä mä pelaan videopelejä ja semmoista. Mutta jos kiinnostaa, niin heittäkää tuo seurausnappula pohjaa. YouTubessa mulla on kans vähän pizzavideoita. Tuossa alla on varmaan joku YouTube-juttu tai jotain. Siellä on pari ohjevideoita. Ja se eilinen striimi on siellä taltiointina. Sitten kun se häviää tästä Twitchistä kuitenkin, niin se löytää sieltä. Ihan reilu tarjous. Läpä. Meidän piti muuten maistaa sitä pizzaa. No maistetaan kohta. Tehdään nää eka ja maistellaan sitten. Hänellä on ihan hyvä päivä. Mutta tehdään taas hitaasti. Mulla on aina välillä käy niin, että mä lähden sekoilemaan että homman kanssa ja siltä tänne tulee reikiä. Se on vähän inhaa. Päivä taas vilahtanut, kun on Sims 4 parissa pelailu. Niin se kuulee aina vilahtaa, se menee. Vilahtaa. Niin se menee vaan. Kiitos, mulihemoli. Kiitos. Kiitos Pallavista. Tervetuloa joukkoon. Mäkin mietin, että joskään tänään vielä pelata jotain. En kyllä tiedä mitä pelaisi. Se voi olla kyllä sillä, että kun sitten kun löy striimin kiinni, niin on niin maa täynnä pizzaa, että sitten herää siihen, että sauna on lämmin. Mitäs pizzaa me oltiin tekemässä? Mulle toista salamia. Niin. No sitähän me oltiin. Mä en kerkesi unohtaa, mitä me oltiin tekemässä. Nyt on kyllä pikkasen, on kyllä tämmönen on muuten kätevä. Tämä on maalipensseli. Mutta tällä ei ole maalattu. Tällä voi ottaa ylimääräisiä jauhoja pois. Tää onhan kätevä pöydän puhdistuksessa ja tällä ei muutenkin. Plus sitten kun se on kakkanen, niin sen voi pestä käsi. Suosittelen. Noin niin kestis. Oi että hän on niin ihanan pyöreä. Tämmöstä tosiaan näyttää kastike, ne ketkä ei oo nähnyt. Tätä jää nyt yli, mutta mä teen sitä huomenna sitten vaikka mozzarella pasta kastikkeen. No leviäpäs nyt. Tää ei oo ihan paras levittämiskauha, mutta... Sitten juustorastetta, tai rastetaan juustoa taas päälle. Laitetaan mullekin vähän enemmän. Kun ei toi salami oikein maistunut miltään, niin no, vähän jumissa noin reit. En kyllä ensi kerralla osta tota Lidlin salamia, mä ostan kyllä sitä parempaa. Mieluummin käyttää parempaa salamia enemmän rahaa ja laittaa sitä salamia vähemmän. Korvataan juustolla sitten se salamin puuttuva maku. Yleensä suurin piirtein mä laitan ne tallisista tämmöstä Deluxe-sarjaa. Tää oli joku tämän viikon juttu. Yleensä laitan siis 5. Nyt laitan kyllä enemmän, koska tää ei maistu miltään. Tää oli vähän pettymys. Laitetaan siihen. Laitetaan siihen 6. Noin. Sortti, moro! Kiitos raidista. Tervetuloa pizzastriimiin. Täällä on viimeiset pizzat just menossa paistoon, mutta
Voin kohta näyttää, kun mä oon saanut tän tonne uuniin, että miltä noin me paistamat pizzat näyttää. Mitäs teillä meni siellä pelit? Pizzaa tosiaan kokkaillaan. Eilen tehtiin striimis 24 tunnin taikina. Ei siis striimattu 24 tuntia, vaan se taikina kohos 24 tuntia. Niin nyt me sit paistetaan se. Mitäs vaan samalla vähän jengi opettanut tekee pizzaa? Jos maltatte ihan hetken ottaa, niin kun mä saan ton tonne uuniin, kun tää on aina vähän tämmönen nopea kohta, mä en voi tässä hirveästi pysäytellä, kun muuten tuo valuu tuo tomanttisoossi läpi tuosta taikinasta ja sitten se jää tonne uuniin. Tässä on nyt menossa mozzarella, vengollisalami uuniin. Mut siis terve. Kiitos HC Edu seuraamisesta. Kiitos. Nam pizza. Hepsun, hei. Laitat kameraman kuvaamasta taikinaa 24 tuntia. Joo. Iso pizza tulee, kun saa kohota. Kuusi taikinapalloa. Mut siis siellä tulee vaan vähän hiivaa, niin sit se tarttee niinku kohoamisaikaa. Fansin näköinen, joo. Se olisi kyllä hyvä. Jättäisin vaan linssiä ja sitten mä ajattelin, että mulla on korki, niin se voisi olla siinä striimissä kanssa. Mutta hei, mä vien teidät nyt, kun te tulitte siinä, niin mä vien teidät katsomaan noita meidän pizzoja tuolta, mitä me ollaan paistettu. Mä voin esitellä. Täällä on vähän syötykin. Pikitipa seuraa. Tässä meillä on nyt tommonen, mikä meni uuniin. Niin tässä on mozzarellaa ja sitä fenkoli. Mikä se oli? Fenkolisalamia. Siis itse asiassa tuolla. Tässä on kaksi pizzaa päällekkäin, kun me voin siirtää. Tässä on mozzarella ja tomaattikastiketta. Sitten tässä on punajuurta, vuohenjuustoa ja sitten siellä on ranskankerma kastike. Eli ei ole tomaattikastiketta, vaan valkoinen kastike. Kun näissä on sitten tomaattikastike näissä. Mä luen teidän kommenttia ihan kohta. Mä eka selitän näitä pizzoja. Tässä on sitten toinen mozzarella-tomaatti. Tää on tämmönen tässä on tosi paljon nyt mozzarellaa, koska mun puoliso Annina pyysi, että mä voisin tehdä semmosen pizzan, missä on ihan tosi paljon juustoa, niin siinä nyt on hälle tosi paljon juustoa. Sitten tässä on sama kuin toi, mut lihalla. Tässä on ilmakuivattua kinkkua, rukolaa ja vuohenjuustoa tuolla alla, tuolla näkyy. Ja sitten ranskankelmakastike myös siinä. Mä en ole vielä kerennyt maistaa tää, kun mä tässä paistelen näitä pizzoja, mutta siinä on nyt siis tänään, mitä ollaan tässä tuunattu. Luetaanpas nyt samalla kommentteja, kun tuo pizza paistuu tuolla uunissa. Meikä on nyt ihan... Mis näitä voi saada? Ei mistään, mutta saat virtuaalipalan pizzaa, eikö se ole hyvä? Tekee mieli. Ihana spesse, kiitos. Sori, en kuulu volttiin. Kiitos olemassa oleva ja Anarktika Vallavista. Kiitos ja tervetuloa. Meni ohi tuo punajuuripizzan maistaminen. Oliko kypsää punajuurta hyvä? Joo. Punajuuri oli siis laissattua raakaa ja se kerkesi kypsyä siellä uunissa. Eli 5/5. Ainut mitä piti tehdä, niin oli se, että laittaa merisuolaa siihen pizzan päälle, kun pizza tulee uunista. Niin sit se oli niinku bueno. Kohta maistetaan tämän mun versiota. Mäkin kyllä ehkä maistan tämän punajuuripizzaa. Kas tästä, kun korona helpottaa, niin voit pitää jonkun pop-up pizzahomma. No joo, siis mä oon miettinyt, mutta koska mä oon työtön, niin opiskelija, niin noi työkkäriä kellaa, niin ne on ihan niinku sekaisin tommosista, niinku, että mä haluaisin tehdä noita pizzaa sillä, että ne maksais itsensä just takaisin. Mä en tarvitsis niitä voittoa, mutta mä en halua ottaa sitä riskiä, että sit ne alkaa perii multa jotain rahoja takaisin, koska mä oon tienannut 5 €. Voiko juusto olla tarpeeksi? Ei voi. Tekis mieli niin kokeilla. Hei, kokeile! Mä laitan mun YouTube-ohjeet ja kaikkea, mutta saa kyllä siis kysyä ihan muutenkin. Mä oon Twitterissä tosi aktiivinen ja sitten tuolla Instagramissa mulla on pizzalyrtsi-tili, niin menkää sieltä kyselee. Tai siis laittakaa follow, jos haluatte seurata mun pizzaa tai kysyä jotain, niin mä kyllä vastaan, koska mä haluan opettaa ihmisille ruoan tekemistä ja pizzan tekemistä, niin saa kyllä kysyä.
chatti räjähti, kun me tultiin tänne. No niin, niin, mahtavaa, kun tulitte. Onks vähäjuuston kanssa muita suosituksia kuin toi punajuuri? Vähäjuusto taitaa olla aika yleisi punajuuren kanssa, koska se punajuuri on itsessään aika vahva, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi vahva. Niin äkkiseltä ei tule kyllä muuta mieleen. Aika yleensä on myös punajuuri, no fetajuuston kanssa. Mulla on parasta höpötellä. Kela on kyllä supertiukka kaikkien sääntöjen kanssa. Joo, niin joo. Ei huvita oikeasti yhtään, mutta sitten jos mä joskus pääsen duuniin, niin mä lupaan, että kun verottajan mukaan saa pitää 12 pop-upia mun mielestä vuodessa, tai 10, niin mä pidän joka ikisen pop-upin, että mä saan kaikille tarjottua pizzaa, ja mä en halua niistä voittoa, mä vaan haluan, että niinku, mä saan just korvattua sen niinku, ne raaka-ainemateriaalit. Niinku, jos mä haluaisin tästä yrityksen, mä perustaisin yrityksen, mutta mä en halua. Mä lupaan, että jengi saisi syödä mun tekemään ruokaa. Joo, ei minun pitää itsensä virkeä, niin virasta sankaseen. Joo, jep. Voitko tehdä joskus Chicago Deep Pizza? Sitäkin tästä puhuttiin tänään. Mun täytyy varmaan opetella. Mä en ole semmoista tehnyt, mutta täytyy varmaan opetella. Tehdäänkö paljon muitakin ruokia kuin pizzaa? Joo, leipää, pastaa. Voin tehdä joku kerta striimissä vaikka itse pastakoneella pastaa. Mä voin näyttää, miten helppoa on, mutta tehdään myös kaulimalla pastaa. Koska se pasta on niin helppoa ja halpaa. Täytyy katsoa, että se pizza ei palattu ne uuni. Se pastan tekeminen on niin halpaa itse, että sitä kannattaa tehdä ja siihen ei tarvii edes pastakonetta. Ne voidaan tehdä sitäkin joskus. Ja sit voidaan tehdä sit semmonen valkosipulin wokkipasta, missä on pelkästään valkosipuli. Se on ihan järkyttävän hyvää ja se on niinku vielä vegaanista. Periaatteessa jos ei käytä munaa siihen pastaan, että jos käyttää niinku vesipastaa. Tuun kyllä heti hakemaan omani. Joo, mä kyllä sit ilmoitan, kun jo näin päivänä narrattaa työpaikkaa ja pääsee pitää pop-up pizzeria. Voi että mä oon sitä päivää, koska en mä näksä näitä kaikkia aina syö itse, mutta elämä on mitä on. Kanapepekuu, deep dish. Sitä odotellessa teen teille eteen sit samalla. Mun täytyy harjoitella. Joo, tehdään valkosipuli wokkipastaa yhdessä. Tehdään. Se on maailman yksinkertaisinta ja ihan sairaan hyvää. Sieltä tulee vaan pastaa, valkosipulia, öljyä ja chiliä, ei mitään muuta. Oh, mä tarvitsen niin paljon lisää ruokainspiraatiota. No hei hyvä, tervetuloa sit vaan tänne. Mä oon tosiaan siis ammateltani ravintolakokki, mutta en ole päivääkään näitä töitä tehnyt. Mutta rakastan ruoanlaittoa ja sillain, niin yritän aina tuoda muille semmoista niin kuin olotilaa, että ruoanlaittaminen ei ole mitään rakettitiedettä. Nyt on kuulkaas pizza valmis. Siinähän on. Laitanko siihen vähän vihreitä sen päälle. Nää on kyllä vähän nuupahtanut täällä. Ei se mitään, laitetaan ne silti. Noi. Vau. Wow. Voit hyvä. Ottakaas nyt palaa siitä. Olkaa pepe. Kasvissöilän tarjolla punajuoripizza. Ai kun on kuuma. Mä voin antaa tämmösen painelytestin. Tää on kyllä vähän kovaks mennyt. Ai! Au! Tää oli vähän pidempää. Mä en uskalla painaa, kun tää niin kuumaa. Ai! Palaa sormi! Au! Mun on nyt tehtävä pizzaa kyllä, kun on kattonut tätä. Anteeksi. Joo, pestopasta on kyllä kans hyvää. No ei siinä monta sekuntia kestänyt. Joo, jos oikeesti ton pizza pitäisi paistaa, vaan 60 sekuntia, mutta näissä sähköuuneissa nyt menee vähän kauemmin, kun niitä ei saa kuin 300, että meidän pizzauuni on semmoinen 500 ylikin. Sniiv. Syö silmilläni. Voispa ton tuoksun aistia täällä. Sori, ehkä joskus on vielä sellaisia striimejä, missä voi sen tuoksunkin lähettää teille. Miksi sä painelit se, kun se on niin kuumaa? No kun mä... mulla ei mitään todistelun tarvetta, mutta mä haluan aina kokeilla, että onko se semmonen niin kuin pehmeä. Tässä on itse asiassa vähän kovempi tällä puolella. Mä haluan kokeilla, että onko se semmonen, että voi painaa ja sitten se palautuu takas. Kattokaa.
Tämmönen sen pitää olla. Sitä pitää pystyä painamaan ja sen pitää tulla takaisin. Sit se on täydellinen. Siis siitä mä oon onnellinen, että joka ikinen pizza onnistu. Mut mun täytyy myöntää, että on myös huonoja pizzapäiviä. Oon leväyttynyt vaikka kuinka monta kertaa tonne. Pizza-uunit ja pizza-uunit, kun niin, niinku uuniin pizzat. Ja sitten mä oon kaapinut niitä sieltä ja palohälyttimet on soinut ja koira on lähtenyt. Ja mulla on ollut vaikka noin isot ikkunat ja musta savu on mennyt pihalle sieltä meidän kämpistä. Kyllä, hiivo on tehnyt työnsä. Joo, mä eilen kun niin nyt mä siivoon tässä samalla, niin voidaan maistaa vielä noin pizzat, koska mä en oo kerännyt tässä maistaa. Niin sitä mä just tuossa eilen sanoin, kun tehtiin sitä taikinaa, että se hiivon pitää tehdä se duuni. Ei minun. Mun pitää kyllä vaivaa sitä 20 minuuttia ja ottaa se 24 tuntia tässä tapauksessa. Mutta se hiivon pitää tehdä se duuni, ei mun. Koska se hiivon elämän tehtävänä on tuottaa kaasua. Mitä mieltä oot mansikasta pizzassa? En oo kokeillut. Mutta mulla on tästä tarina. Voin kertoa sen. Mä tässä häärään samalla, niin älkää häirintykö. Mä laitan nää kylmään, nimittäin nää ylimääräiset mozzarellat tästä. Mä voisin kuvitella. Mozzarella, mansikka ja viherpippuri ja ranskan kerma. Siinä on hyvä pizza. En oo maistanut, mutta mä voisin kuvitella. Koska juustot ja hedelmät ja marjat toimii keskenään. Ja viherpippuri toimii mansikan kanssa. Esimerkiksi semmosia mansikoita saatetaan jossain, ei nyt rommissa, mutta jossain makeassa liköörissä, jossa on vähän alkoholia, niin liottaa siinä, jossa on viherpippuri ja sitten syödään. Se on semmonen niinku kesäruoka. Pitäisikö joskus kokeilla tämmöstä? Mozzarella, mansikka, viherpippuri, ranskan kerma. Se voisi olla aika hyvä. Mä luulen, että se toimisi. Laitetaan tuokin tosta pois. Vois kyllä joskus, tai sitten kun joskus taas striimaan tää pizzahommaa, niin vois kyllä ehdottomasti sitten tehdä jonkun semmosen kysely, että mitä makuja tehtäis, niin sitten saatte, mä voin tehdä niin, te vaan ehdotatte. Miten just tolleen smoothie salaattia joskus, mansikoita, mustikoita, mozzarella ja salaattia. Ai smoothie salaatti, mikä on smoothie salaatti? Siis eka niitä, siis salaatti vaan. Tästä anteeksi kuuluu varmaan tosi kauhean. Mä jotenkin jäisi miettiä smoothieta. Mä tiedän, miksi mä smoothieta. Niin totta. Tätä jauhoa jää yleensä yli. Mä yleensä pyrin tän käyttämään, koska mä vihaan sitä jää hukkaa. Mä yleensä laitan sen eri kulhoon ja sit mä käytän sitä johonkin muun. Sitten puttelet niitä laatikossa tosta ikkunasta. Joo. Mä onneksi asutaan ekassa kerroksessa, niin ei tarvi kovin korkeata tiputa. Nonni. Hei, tässä tuo tosta. Maistellaanpas nyt näitä pizzoja. Otetaan täältä, mä otan nää tähän esille. Laitetaan teet lähemmäs, mä en tarvi lukea tuolta kilometrin päästä. Vielä parempi. Jep. Pizza saksulaiset. Piti käydä ostamassa jauheja juuri äsken. No niin, mitäs jauheja ostaa? Tässä sitten on, Annina kyllä oli oikeassa siinä. Hei, sekin oli muuten, että tässä pizzassa niin pitäisi mieluummin toi murustella toi vuohenjuusto. Niin se taisi tasaisemmin. Mä ymmärrän kyllä, koska mäpäs näytän. Mitä me löydettiin eilen kaupasta.
tässäkin on mansikoita. Hei! Hei! Feta-mansikka! Feta-mansikka, pizza. Niin tämmösiä, eiku vuohenjuusta mansikka, niin tämmösiä kuutioita löytyy. Niin nääkin vois olla ihan kivoja tässä pizzassa. Jauhoja pitää olla aina kaapissa samoin hiivaa. Joo, siis jep, mulla onkin. Tai mulla on niin iso säkki. Niin, mulla on kyllä sen takia aina. Mä sain noi pizzasakset joululahjaksi. Mä en oo sitä polselliä vielä kokeillu, kun mulla on kaputoa niin paljon. Hei, nyt mä maistan tää pizzaa. Mä haluun kyllä ton tosta. Tässä on nyt siis hunajaa, chilihunajaa, sit on tätä punajuurta ja vuohenjuustoa. Älä kieri pois. Ei se puhu ruokasuus. Tämähän on sairaan hyvä! Miksi näytti niin yllättyneeltä? No koska mä en ole koskaan syönyt tätä makua. Tää tuli mulla eilen mieleen. Tää on ihan sairaan hyvä! Mä en kestä! Tosta punajuuresta oli vähän kun se on siis raakaa, niin sen pitää kypsyä tuolla uunissa. Ja se on aina vähän sillä lailla, että kypsyykö vai eikö. Ja se on semmoinen niin kuin al dente. Eli siis se on just niin kuin semmoinen hyvä. Se on niin kuin rapsuu vähän suussa. Tämä on sairaan hyvä. Ei vitsi, mä en kestä. Tämä on ehkä heittämällä. Heittämällä yksi parhaimmista, mitä mä oon ikinä tehnyt. Todellakin. Mä lähden sitä vähän sinne päin. Top 3. No mun lemppari on kyllä ehdottomasti tuo mozzarella. Salami. No toi kyllä meni nyt top 3. Toi äskenen. Mutta sitten on myös semmoinen tulinen andouille-salami. Voin näyttää. Se on tämmöistä tahnaa. Missä se mun kamera? Tuolla. Tämmönen. Tää on tämmöistä tulista salamitahnaa. Tätä ja mozzarella. Niin päätän tämmöiset juustipizzat. Siinä on varmaan top 3. Namrukolaa. Jep. Olisikohan toi Yoda ottaa tämän mun pienen pizzapalan täältä? Yoda! Yoda! Mä tein niin näin! Tule ottamaan! Sitä jää vähän ohistaa tää pizzan paista, kun mä oon niin muutaman kerran niin sitä... Mene vaan. Sitä palohäiriöitä huudettu. Mene vaan. Korki! Meillä on hakemassa. Tässähän on. Haiseeko siellä pizza? Juu. Niin. Hän on Yoda, tyttökoira. Se on Korki. Kyllä. Hän on Korki. Hän on Yoda. Niin. 4-vuotias. Otatko pizzaa?
Otatko? Olisiko siellä sulle pizzapala? Olisiko pizzapala? Sulla annetaan rapsutuksia tuolta. Otat se oman pizzapala. Tossa on sulle, kato pizzapala, tossa. Mutta mä annan sen sulle. Siinä. Mä etsin tonne lattialle syömään. Ole hyvä. Nyt hän lähti oman pizzapalansa kanssa. Se ei oikein tiedä, mitä tapahtuu. Joo, ei, just kun se haistaa pizzaa ja ton lämpimän uunin, tai kun uuni on lämmin, niin sitä vähän pelottaa. Niin, pelottaako? Tosiaan se paloälyt. Jolla on myös oma Instagram-tili, jota me ei koskaan muista kyllä päivittää. Se taitaa olla Yoda The Star. Muistaakseni. Näin hyvä some tyyppimä on. Me kyllä yritetään päivittää sitä vähän useammin, mutta me ollaan niin huonoja siinä. Silloin kun se oli pentu, niin me oltiin tosi ahkeria. Siinä hommassa. Totta. Sama kuin se äsken, mutta ei punajuurta. Lihalla. Sä oot sortti OG. Eli raskakermaa, vuohenjuusto ja sitten ilmakuvattokinkku. Namskis. Tossa olisi hyvä pala meille. Siinä on vähän kaikkea. Yleensä pizza kannattaa rakentaa, jos meille tulee vieraita. Yle ja Star, muistat oikein. Hyvä. Mä rakennan sen sillä, että mä leikkasin sen 4 osaa, jolloin 4 lohkossa olisi kaikissa täytteitä. Siellä on ilmakupla, kattokaa. Meillä oli niin eilen tuota samaa kinkkua alkupalassa chiapatan päällä. Chiapattoa, nom. Mä en kyllä varmaan tuu selville, että tää päivä on loppuun pizza. Mä oon niin pahoillani. Mä maistan tää pizzaa. Laitan toi tohon, niin mä saan sitä. Tässä nyt on myös sitä chiliunajaa. Saanko vaihtaa sitä top 3? mä otan se änny ja tulinen salami pizzan pois sieltä ja mä otan tän sinne tilalle. Ihanat korvakorot, mistä nää on? No itse asiassa Anniina, mutta mä oon ostanut nää sille. Anniina, mistä nää korvakorot on? Kenen tekemät nää? Mitkä korvakorot sulla on? Nää kolibrit. Ja pyyhkin naamaa. Mulla on varmaan vielä juustokastiketta naamassa. Anniina etsii, kenen nää on. Mut siis mä oon ostanut nää sille joskus joululahjaksi semmoista pienmyyjäisistä. Poronkäristystä. Poronkäristystä kananviilakkolihapullia. Uunipetapasta. Nivetapasta on myös hyvä. Top 3 elää hetkessä niin elää. Pinjapuu. Ai siis niinku pinja niinku nimi. Joo. Siis niinku ihmisnimi. Joo, pinjapuu. Pinjapuu. Pinjapuu.com on osoite, mistä voi ostaa. Pinjapuu.com. Ei ollut painos. Paras pizza on se, joka on saatavilla. Kyllä, sama. Kyllä, just noin, että aina paras kamera on se, joka on mukana. Itsehän tässä just tee pizzatilaksi. Mä oon niin pahoillani, Anni. Mä oon niin pahoillani. Mut
Mutta siis kiitos. Mä aika tosi harvoin pidän korvakoruja, mutta nyt mä jotenkin ajattelin, että mä pidän niitä. Tää on kyllä ihan sairaan hyvä. Tää chilihunajan niin kun tuo tähän semmosen ihanan pienen potku. Parsakamera. Se on myös hyvä kamera. Että. Mä vedän nyt jodalle. Nyt on kyllä kauhean jänä. Ottiko muuten ihmiset, jotka syö pizzasta reunat? Vai jätättekö syömättä? Onks laittanut parsaa koskaan pizzan päälle? Siis parsaa, puhut tankoparsasta. Et parsakaalista, vaan tankoparsasta. En itseasiassa oo. Mulla oli tankoparsaa, mun piti laittaa se pizzaa. Mut mä teinkin sit vahingossa uuniparsaa. Et mä laitoin ne uunivuokaa ja juustoa siihen päälle. Ja sit ne muhi siellä uunissa. Mun piti tehdä sitä. Mutta en tehnyt. Tankoparsa pizzassa on hyvä. Tankoparsa is the best. Ja nyt on parsakausi. Mä vien nyt tän pizzan. Tää on yksi mun suosikeista. Uusi suosikki. Ehdottomasti jatkoon. Ei oo itse asiassa hirveen kallis tehdä. Toi ilmakoitettu kinkku on Lidlissä aina tosi halvalla. Ja no toki ymmärrän, jos kaikilla ei oo rahaa, ei oo mullakaan aina. Mutta jos tekee kunnon pizzaa, niin sitten mieluummin vaikka säästää vähän aikaa rahaa. Mutta tää on halvempaa kuin pizzeriasta tilattuna edelleen. Ja mä laskin kerran, että taikinapallon hinnaksi tulee ehkä joku 20 senttiä. Niin toi ilmakoitettu kinkku oli jonkun pari euroa ja vuohenjuusto on joku 2 euroa se pötkö. Niin sillä kyllä tekee aika monta pizzaa. Pitäisikö mä maistaa tota mun toista salamipizzaa? Otan sitä vettä kyllä. Riippuu pizzasta, joskus ne on hyviä, joskus ei. Siis ne reunat, joo. Totta. Mulla on aina parsakausi. Aina. Mutta ei nehän aina hyviä, kun aina välillä se puisia. Yleensä syö ne reunat, joo. Yle ei tykkää, niin syön senkin reunat yleensä. Haluan vaan syymästää lisää pizzaa. En tuo itse todellakaan. Eiku haluut vaan syymästää lisää pizzaa. Lasken itse, että 4-8 euroa omaa täytyy, että pari euroa siipasee pois, kun vähän säännöstelee täytteitä. Kissa nimeltä Parsa. Okei. <Okay. tos> Mä en tiedäkään. Mahtava nimi. Joo, siis noissa pizzahinnoissa, jos miettii vaikka kasvispizzoja, niin Anninan suosikki on semmonen, missä on vähän juustoa, kesäkurpitsaa, tomaattia. Mitä muuta siinä Annina? Punasipulia. Punasipulia ja pestoa. Niin siitä voi sekin peston kiettää pois, niin sekin on oikeasti tosi halpaa. Et sit jos alkaa ostaa kalliit täytteitä, niin kyllä se alkaa maksaa se hinta, tai se pizza niin kuin hinta sit kotonakin. Parsakamera, no joo, tää nyt selittää sit monta asiaa. Tai siis selittää aika paljonkin, mutta maistetaan tätä vielä, mihin mä laitoin nyt ekstra paljon mozzarellaa. Tästä tuli kyllä hyvän näköinen, oi jättä, jos tuli hyvän näköinen. Nyt mä voin näyttää tältä. Aina pitää näyttää pizzasta myös pohja.
kun ei muuten uskota, että se on kypsä, niin se on kypsä. Siellä on ruskeita laikkuja. Mistäs mä leikkaan? Mä leikkaan tosta. Poro ja muusi. Se olisi kyllä hyvä. Voi ette, jos olisi poro. Onko ne parmareita vai onko ne porotokkareita vai... Mitä ne on? Mutta kuitenkin olispa sellainen, jos poro. Haha, Yle istui tässä mun takana ja vilkas ola oli tässä striimiä ja kysyin siitä, että tilataanko pizzaa, niin vastasin, että joo, eikä tarvinnut verrata mitenkään erityisesti. Voi vitsi. Hyvää pizzapäivää kaikille tänään. Sielläkin on ilmakupla. Katsotaan, maistuuko tää paremmalta kuin se eka. Mä en pompi innoissani, koska City Marketin penkolisalami on niin paljon parempaa. Mitä ei oikein maistu mitään tää salami. Mutta on hyvää, mutta mä en pompi, koska mä oon syönyt parempaa. Hei Anarktia, kiitos kun kävit ja hauskaa striimiä sulle ja nähdään joku toinenkin kerta. Mukavaa sunnuntaita ja pidä kivaa. Me jatketaan tässä vielä hetken pizzan syömistä. Olemassa oleva kiitos kans. Moikka! On tässä vähän hyvä, kun tää salamia laittaa niinku monta päällekkäin. Sit se alkaa maistua. Mut siinä City Marketin salamissa on sillä, että sitä riittää sellanen pieni slice, niin se maistuu. Tää pitää olla vähän niinku tupla verran, niin sit tää vasta alkaa maistua. Mikä on ehkä vähän sellainen sääli. Jossakin mä puhun Louisianan salamista siitä, mikä on valmiiksi pakattuna kaapissa, niin se ei maistu miltään, se laittaa pizzaa. Mä nimittäin kerran ostin sitä, kun ei ollut penkolisalamia, niin mä ostin sitä valmiiksi pakattuna. Se ei ikävä kyllä maistunut miltään enää pizzassa. Se maistui leivän päällä hyvältä. Mutta kun mulle toi sitä pizzaa, niin se ei ollut hyvää. Mutta jos sä taas meinaat jostain irtomyynnistä ostetua, niin sitä mulle kokemusta. Ai että. Joo, se HK. Joo, mä ostin sen silloin. Se maistui oikeesti hyvältä leivän päällä. Mä otin sen pizzaa, niin siitä katosi ihan kaikki maku mun mielestä. Ootsä käyttänyt sitä itse pizzassa? Joo, leivän päällä. Joo, leivän päällä se on ihan hyvää. Se oli uunissa, se kadotti kaiken sen maun. Ja sit se oli vaan semmonen makkara. Sit se ei ollutkaan enää hyvä. Mutta hei! Se on tullut uusia seuraajia tänään. Mahtavaa! Ollaan päästy yli 200. Hieno homma. Kiitos kaikille. Onks jollain jotain kysyttävää pizzahommista? Mä ajattelin, että mä voisin lopetella tässä. Mennä Jodan kanssa pihalle kello on 6. Laittaa saunan päälle. Niin nukahtaa tonne sänkyyn ja sitä rataa. Niin onks jollain vielä jotain kysyttävää näistä pizzahommista tai jostain muusta. Haluatko kommentoida jotain?
menen tonne ohjauspaneeliin katsoa, että olisiko meille joku meikä frendi täältä joku raideta kohta. Kiitos Mia. Hei hei! Kiitos teille kaikille katsojille. On ollut ihanaa nähdä teitä näin paljon ja kiitos myös onnitteluista. On ollut tosi mukavaa, että on ollut chatti aktiivinen ja niin kuin, kiitos Raidista sortille ja niin kuin näin. Siis ihan mahtavaa, että niin kuin mä sanoin, niin mä yleensä itsekseni yksin vaan se, jos käydään se keittiössä ja oletan, että tuo pizza paistuu. Niin tää on ollut tosi mukava jutella teidän kanssa ja sit niin kuin, se, että on saanut antaa teille vinkkejä ja jengi on oikeasti innostunut siellä, että mikään muu mulle ei merkkaa ruoanlaitossa niin paljon kuin se, että jengi innostuu niin kuin ruoan tekemisestä, koska mä haluaisin vaan jakaa sitä, että mikään muu ei ole mulle olennaista. Mä haluan vaan kertoa kaikille, että se ei ole rakettitiedettä ja jokainen meistä pystyy tekemään ruokaa ja olemaan siinä hyvä ja nauttimaan siitä. Kiitos inspiraatiosta iltaruokaa ajatella. Ei mitään, ole hyvä. Kiitos striimistä, oli mukavaa seurata. Ei mitään. Hei, katsotaan tuolta ja totani, Raidi puolelta joku. Hei, Via Amesekselle vähän. Ja onnea 200 seuraajasta. Kiitos, kiitos. Via Amesekselle tästä totani, niin Raidi. Ame näyttää jotain Apex Legendsia hommaa. Jos hyppää Raidi, niin saa kanavapisteitä. Ja meikähällä on uusi tommonen kanavapistejuttu, että kun kerät 2 miljoonaa pistettä, niin saa ilmaisen pizza. Se ei vaadi kuin noin 10 000 katselutuntia, että nyt kannattaa ottaa tuolta Raidista noin pisteet mukaan. Mut mennään sinne Amen luokse. Teidät pitäisi hypätä sinne valmiiksi mukaan. Jos ette ole junassa, niin hypätkää mukaan. Mut hei, kiitos kaikille ja nähdään ja mukavaa sunnuntai-iltaa kaikille. Äänin jälkeen melkein tarpeeksi pistettä siihen uskon, tuu sit hakee. Tossa on pari pizzaa. Mut ei, hyvää sunnuntaita kaikille ja nähdään taas joskus. Se on moi moi.